저도 다 포함하네. No niin, terve. Sitten aloitellaan. Täällä on Mika ja Markus. Täällä kans. No niin. Okei, let's start some investigations. No niin. Ghostboxi päälle ja sämpylät suuhun. Kuka täällä on? Kuka sinä olet? Kerro nimesi. Näetkö sinä meidät? Et näe. Oletko lähellä meitä? Oletko nainen? Oletko mies? Onko joku tässä lähellä? Onko täällä lapsia? Häiritäänkö me? Mitä on
Onko sinulla jotain asiaa? Mitä asiaa? Oletko ylhäällä? Montako teitä on? Montako teitä on? Voitteko koskaan takan päällä olla mittainen? Saatteko mittarin valot välähtämään? Pystytkö? Kuka tuli paikalle? Valot vilkkuu. Kuka täällä on? Mä menee täällä! Oletko sinä nainen? Oletko hiukka? Onko täällä jotain pahaa? Näetkö sinä meitä? Onko täällä demoni? Oletko sinä mies?
Häiritäänkö me sinua? Haluatko apua? Onko sinun hyvä olla? Pelkäätkö meitä? Haluatko jutella? Viihdytkö täällä? Ymmärrätkö, että olet jo kuollut? Kuka tässä nyt? Kuka tuli paikalle? Huomatkaa EMF-mittari, nyt se on nousussa. Kuka sinä olet? Yksi.
Ilmesty valokuviin, otetaan ne valokuvia. Oletko vihainen? Haluatko satuttaa meitä? Voitko toistaa nimen Mika? Toista nimi Marko.
No niin, tehdään taas semmoinen, että ilman tuolla laatikkoa, niin koitetaan, jos saataisiin jotain ääntä pihalle. Voitko tehdä jonkun kuuluvan äänen? Tee sen ennen joku ääni. Se tuli meistä se ääni. Tehdään sillä lailla, että pidetään tuommoinen 10 minuutin breikki ja tehdään yksi live vielä tuota yläkerrasta. Niin, tota, niin, me ollaan nyt alakerrassa, niin tehdään yläkerrasta yksi. No katsotaan nyt, niin, kummasta tehdään. Mutta pidetään 10 minuutin breikki ja tehdään sitten vielä yksi setti, että pysykää siellä. Okei, mä vedän nyt tämän poikki vähäksi aikaa. No niin, Renner. Mistä tuo Markus menee? Nelautas tota kompassin neula. Arvaa mitään. Oli. Joo, Anolla. Arvaa mitä mä olin tyhmä. Mä kysyin, että mistä tää menee? Kun mä en muistanut vähän kosketusjuttu, kun mulla on itsellä se kivikautinen tietokone. On tosta. Niin on stopperikoikkaus.